hommat menee sekiltä. Kurkku on vähän kipeä, mutta kyllä mä oon ihan mukava leiri, että viimeinen leiri tietenkin. Katsotaan, miten jätkät suhtautuu. Se on ihan hyvä fiilis kuitenkin. Pitkiä vetoja kuulemma tulossa. Et ei olla semmosia totuttu periaatteessa. Saa nähdä, että mitä siitä tulee, että pidempi. Ei ole taukoja kuulemma tiikassa hirveästi. Että... No ehkä se oman ryhmän hallinta, että sitä kuitenkin pitäisi vielä tässä lailla. En ole hirveästi sitä tehnyt, mutta jonkin verran, niin ehkä se on se suuri haaste itselläni, että pitäisi se ryhmä koossa. Tiedottaa vaunuja.